Niin, sorsasta mä oon menossa. Eka kerta sitten tänä vuonna. Ja... mikä nyt on? Syyskuu? Niinku mikä perkele on? Lokakuu 11. päivä vai? Joo. Ei nää kelloakaan. Mennään kattoo mitä saadaan aikaiseksi. Ja kun... ei oo valittu. Onko nyt jotain muuta kuin valittu? Tuo porukka, tuo jälkimmäinen porukka, kun se kääntyi tossa, niin se lensi niin pirun lujaa siellä. Joo. Joo, siellä. Pellolla tuntuu olevan niin. Täällä tulee sorsa. Korkealle. Tulee tänne kartalle. Joo. Tuleeks? Perle. Ei oma. Mitä? Annettiin jotenkin vauhtia. Etsi. Nuka. Lapaa sorsaa. Kuto Kustava. Tulee kuvilta näin. Joo. Ja vittu, siitä tuli edestä ihan. Hyvä. Tehdään henkiä. Lähdetään tuohon siitä. Hyvä, tänne. Tule. Missä on?
se on. Missä on, missä? Missä on? Missä on? Nyt se vaan. Minä niin kankeeta. Mä en oo kankea, mutta housutta. Ai helvetti. Kyllä sillä haju oli, kun se meni tuonne. Oli joo, kun se oli tuossa pyöri. Ja se ei ollut kaukana jo tuossa välillä, kun se... Niin kuin täällä. Niin, oli kyllä ihan suunnilla. Että... Täytyy katsoa se, kun lähdetään pois, niin käy vaikka uudestaan katsoa sitä. Sorsi. Oh, kauhean parvi. Hitto. Kaksi tavia. Joo.
Meneekö nukka hakee, Mekka? Mekka nukka hakemaan. Mekko. Mennään piruttaa, katsotaan mitä. Kato. Toi näki perkele. Sieltä se sinikko saatiin. Joo. No. Nyt se on melkein niinku värisuora. Taas lähti yksi. On tää kyllä lääniä linnuille. On tää lääniä linnuilla. Ja pyytäjille. Ajattele nytkään, että se ei meidän alueelle ketään. Joo. Että ei tässä nyt mitään sillä suojelulla, niin kyllä sinne meni saavuteta mitään, että ettei ne, se lintukanta ero mahda hyvää. Ei. Tämän takia. Ei. Hörpäätäänkö pikku kahvit ja jatketaan sitä matkaa? Ei kai siinä. Ei tässä hätää. Ei. On se siinä, joo. Ota vaan se, ota. Hyvä tyttö, hienoa. Hyvä. Jätä. Jätä. Hyvä. Jätä. Kyllä. Tää on ihan huippureissu jo jumalauta. Ampuu vaikka. Ei ihan lähtenyt. Ja vielä osuu. Niin, se oli jo paljon. Hieno halo alueella ympäri. Menee tän pitkää heinää, niin ei yrikän sitä. Sukelsi vissiin heti. Isä Onnu, mihin se meni? Mihin meni? Veteen, niin mä sitä kattoin, että onko siellä jotain, mutta ei siellä.
Harmi vaan, kun komea heinuri oli. Oli komea heinuri. Siinä niinku heinät heiluu, mutta en tiedä oliko se sitten joku kala vai... Voi olla ihan paljon vaihdallista. Kunnolla se kyllä niinku osumaan sai, kun se tuli niinku sukkana alas sieltä. Niin joo, kyllä. Mut ei. Nuka myös tähystää. Nuka! Hei! Tänne. Harmittaa nuo aina kyllä. On sit kuollut tai elämän hukkaa ne. Ihan sama. Palannut tuohon. Eikö se tähän johonkin tullut tonttiin? Joo, tähän muutti tähän väliin. Joo. Siihen. Joo. Joskus se voi jää kyllä. No, tapahtumia on ainakin ollut paljon. No. En tiedä mihin piisami on hävinnyt, kun niitä ei ole enää oikein missään. Niillä tuolla vedessä kyllä mitään semmoista vihollistakaan oot. Me ei ole niin lujaa, kyllä perää ole. Joo. Saa sakot vie. Lämpeni muuten ilman. Joo. Se oli hyvä reissu. Koira oksensi kaksi kertaa veneeseen ja sitä joutui taluttaa tuolla noudoissa. Kato tuota. Se oli valossa ei tähän. Ei, kyllä. Ei kyllä. Reissu oli enemmän kuin hyvä. Se on hyvä. Pari haavakkoa harmittaa, mutta... Tää ei oo, mutta ne pitää nyt vaan luoksa. Joo, me vaan. Ne menee. Joo, se on vähän värisuoraa, kun no. Esi tavi puuttuu. Joo. Hyvä. Rouva kodissa. Niin on parempi mennä kotiin. Helppo. Vähän myöhässä kotiin, kun tuota, on kuitenkin jotain vielä. Ehkä se on jotain älyttä.
Tai muovipussi, jos olisi. Ei se, vähän se siitä lähtee. Ei se enää ensi vuonna sinne. Ei tämmösen liivun kun se on niin. Sattuuko sulle semmoista mitään narunpätkää tai riista lenkkeistä saadaan nuo kulettua vai mihin päin? Tuossa mulla ei riista pussiin mukaan, kato en mä niin semmoseen. Sähän niin sä ajattelit niin, että ei täältä mitään kuitenkaan saa. Tää on mun kummikin ohi. Sähän sä oot jo kaikki ampunut. Ei se ole kuin ihan aavakolaisesti siellä. Pylysy. Autos olis pylysy. No ei se mitään, hei, tossa on se vanha köysi, mihinkä se? Mihin mä sen heitin? Tapa tonne. Koski. Mihin mä sen laitoin? Täällä on se vanha köysi, tossa. Siellä kun se on. Joo. Laitetaan siihen lenkki. Tässä on nyt. Niin tuossahan se. Tuo ikivanha laruita. Tästä ei kannata enää ruuhta vettä, se katki ja kriviä saa. Sitten on persiellä tuo. Joo, kyllä se aikamoinen sorsapaikka tuo on. On se kyllä jumalauta.